tulee Steamin kautta jatkuvasti viestiä siitä, että hei Amadi, miksi et tee CSGOsta videoita? Hei Amadi, miksi et tee CSGOsta videoita, kun sitä kerran pelaat koko ajan? No, tehdään sitten se yksi video, jossa ei todellakaan avata mitään helvetin laatikoita, vaan käydään läpi mieluummin sitä, että miten juuri sinä voisit parantaa omaa peliäsi tässä Counter-Strike-pelissä. Nyt kun Natua 1600 tuntia takana, melkein 2000 tuntia, ja vanhoja CS on lukumat, no, en edes tiedä paljon niitä on, kun Steam ei silloin edes ollut, kun 1. jotain oli markkinoilla ja pihalla. Niitä on niin lukuisia tunteja, tuhansia tunteja varmaan käytetty CS, että ei nyt aleta puhumaan siitä, kuinka hyvä tai huono Amadi on. Mä en itse koe enää olevani mitenkään erityisen hyvä pelaaja CS:ssä. Mutta kumminkin tästä pelistä moni unohtaa sen asian, että tässä pärjää tosi pitkälle, jos sä pelaat pelkkää matchmakingia, eli tuota Valven omaa hae-peli-kompetitiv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 it
rankeissa, niin ei se kaikki ole ampumista. Ja nyt käydään läpi vähän sitä, että miten juuri sinä voisit parantaa sitä omaa peliäsi. Kuten moni on mulle aikaisemmin kertonut, niin ensimmäinen asia, mikä varmasti on kaikkein tärkeintä missä tahansa FPS-pelissä, on löytää oma oikea senssi. Laitetaan ekaan asetukset tästä servulla kuntoon. Laitetaan tuolta Exec Braktise. Kiitos Lassi, joka antoi nämä config-koodit minulle. Erittäin hyvä tohon jatkuvaa praktise, jos haluaa harkata omalla servulla tai millä tahansa servulla, jossa voi tämän toteuttaa, niin jonkinlaista treeniä. Ne on siinä descriptionissa noin komennot, jos joku haluaa tehdä oman konfigin. Ja sitten kun sen config-filun sinne tekee, niin kirjoittaa vaan konsoli exec ja sitten sen konsolin kun sen config-filun nimi. Mutta asiasta kolmanteen, tosiaan senssi. Senssi on ensimmäinen asia, mikä kaikki haluaa tässä pelissä tietää, tai mistä tahansa FPS-pelistä. Ja varmaan paras tapa senssiä testata on se, että sä ammut muutaman kierroksen johonkin seinään, ja sit kun siinä on toi dekali piirretty, muistakaa, että jos grafiikka-asetukset on tarpeeksi pienet, niin toi dekalit ei näy, mutta kumminkin kun ne dekalit on laittu siihen seinään, niin sen jälkeen lähdet edestakaisin pyörimään sen dekalin edessä ja pidät hiirtä, tai koitat pitää hiirtä sinne keskellä tai lähellä tota dekalia, minkä sä piirsit tohon seinään. Niin tää on paras keino löytää just sulle oikea senssi. Jos se lähtee harhailemaan joka puolelle, kun sä kävelet tälleen, no nyt ehkä noin paljon, mutta kumminkin tossa noin vaikka noin paljon vasemmalla ja noin paljon ylös ja alas, niin sit sun on liian huono senssi, liian nopea tai liian hidas. Ja sun pitää pysyä tossa keskellä. Kuvittele, että sun silmät on tossa dekalin keskellä ja tähtää sitten, koita pitäisi tähtää sitä dekalin suurin piirtein keskikohdassa. Ja sensitiivihän voi sääntää joko optioista suoraan tai sitten vielä tarkemmin täältä sensitivity. Mulla on 1.5, tosin hiiren oma senssi on niin pieni, eli toi DPI. Niin se korvaa sitten ton vähän nopeamman sensin itse CSS:ssä. Mutta mulla se on tosiaan aika hidas, mun täytyy vetää vissiin, no, kerta riittää siihen, että se kääntyy 180 astetta, kun mä vedän isosta matosta päädystä päätyyn. Ja toinen asia, mikä CSS on hyvä sen puoleen, että sä voit itse säätää, minkälainen tähtää sulla on. Mulla on nyt pindattu 4 eri konfia, jokaiseen F1, F2, F3, F4. Ja tätä mä käytän yleensä melkein koko ajan. Elikkä highlightattu piste. Natussa ihan sama, tosi eri värinen, mutta tässäkin voi vaihtaa värin ihan miten haluaa. Niin tosiaan highlightattu, eli outline, eli sen komento on vissiin CN Crosshair outline thickness, joo. Eli tosta voi vaihtaa kakkos, nyt se on vieläkin intensiivinen ja kolmonen on vielä intensiivisempi, niin ykkönen on paras.
Elikkä se pistää tommosen mustan highlightin siihen vaan, ja se auttaa ainakin itseäni näkemään erittäin paljon, että missä toi oma tähtäin on. Väri sen puoleen kannattaa valita, joka erottuu kaikista kartoista, niin vihreä on, ei välttämättä se paras, mutta koska mulla on tuo outline, niin se näkyy kyllä aina. Keltainen, no se ei välttämättä missään dustikartassa ole hyvä, mutta sekin erottuu aika hyvin, kun on tuo outline. Jotkut semmoset tosi erikoiset värit, kuten pinkki, violetti, jopa valkoinenkin käy. Ja sä voit ihan säätää konsolikomennolla tähtäimen väriä tai kokoa, mitä tahansa. Tai sitten menet semmoiseen kuin tools.dathost.net, josta löytyy CS Crosshair Generator. Sä pystyt sitä kautta sitten säätämään itselle sopiva tähtäin ja kattelet, mikä toimii itselle parhaiten. Tosiaan, tää on vähän paksumpi, tää on ohuempi, tää on etenkin pisloin hyvä, etenkin jos menee johonkin kulmaa nysväämään tälleen. Sä näet varmasti, että sieltä tulee jalat tai keskiruumis, kun sä tähtäät päähän, niin dum dum, suoraan päähän. Jos sulla on näin paksu tähtäin, niin sit se saattaa alkaa blokkaamaan jotain. Sen takia mulla on tietyssä kartossa vaan käytössä noi tähtäimet. Tässä on paljon ohuempi toi, tai isompi toi väli, niin sä näet varmasti, että jos joku siihen keskelle tulee. Ja tätä mä tykkään kanssa käyttää aika paljon. Tää on lähinnä vaan pistolliruneihin. Älkää kysykö minkä takia, mutta siitä huolimatta. Ja sitten seuraava asia, mikä varmasti parantaa kaikkien pelailua, on se, miten sä tähtäät. Siis mullakin on Steamissa kavereita niin paljon, jotka menee tälleen täällä. Ase kädessä. Siis ei. Ei. Et sä voi missään FPS-pelissä tälleen liikkua. Eihän tää oo oikea tyyli mitenkään. Siis se oli mikä ase tahansa, minkälainen rekyli tahansa aseessa, niin et sä voi kävellä näin. Pidä aina mielessä se suhteellinen muoto, pelaajan koko, minkälainen ne on. Ja pidä se tähtäin suunnilleen keskivartalon kohdalla, riippuen tietysti mihin sä oot menossa ja missä paikkaa sä tällä hetkellä katot. Mut hyvä nyrkkisääntö on tosiaan se rinnan kohdalla. Jos sä meet johonkin tämmöiseen paikkaan, esimerkiksi tässä, sä oot se ensimmäinen tyyppi, joka reagoi siihen, jos tuolta talosta tulee joku. Niin pidä se totta kai pään kohdalla, ja sit kun se tulee, mitä luultavammin hän, joka täältä tulee, niin ei välttämättä ihan heti tajut katsoa tohon. Tai jos tajuaa, niin hän tekee joko tämmösen äkkiliikkeen, sä et voi sille yhtään mitään. Mut yleensä, jos se ei ole tietoinen siitä, että sä olet siinä, niin se tulee kävellen, ja mitä luultavammin sä oot se ensimmäinen tyyppi, joka ampuu. Mieluummin kuin tämä lähestyvä terroristi. Tosiaan, pitäkää tähtäin jossain hyvässä kohdassa. Se on erittäin, erittäin tärkeää. Mä en osaa painottaa sitä enemmän, kun mä kattelen noita ränkeiltään AAA-koota, mitä siellä on, jotain semmoista sheriffiä. Niin tämä ongelma toistuu jatkuvasti. Siis se on suuri ongelma, koska jos kulman takaa tulee vihu ja sekin ampuu paljon ohi, niin sulla ei ole sit valmiutta siinä. Yksinkertaista, mutta siis tässä on niin pieniä asioita kaikissa FPS-pelissä, mitä sun täytyisi eka tajuta, ennen kuin alkaa mitään pelaamaan. Paljon muuta kuin se itse ampuminen. Sitten varmaan CS:ssä tärkein asia, mitä mä oon huomannut, on se, että tässä voi heittää granaatteja kolmella eri tyylillä, ja sinänsä tässä kestää vähän aikaa oppia se, että miten ne, tai missä tilanteissa näitä pystyy käyttämään, mutta kun sä painat vasenta hienen korvaa, alkaa normaali heitto. Se on siis ihan, se on pitkä heitto. Niin sitä voi korostaa ottamalla askelta, tai muutamia askelta, siis ihan juoksusta heittämään, toisin sanoen. Sä voit heittää hypystä korkeammalle, tai sit sä voit jättää se vaikka paikolle, jos sä haluat. Sä voit tosiaan hidastaa tätä ensimmäistäkin heittoa ottamalla askelia taaksepäin, se tekee tommosen roikun. Tai jos sä tähtäät alaspäin, se ei tee mitään roikkuvaa, jättää se suoraan siihen maahan.
Niin momentumi totta kai vaikuttaa siihen, mitä granaatit lentää. Mutta tässä on tosiaan kolme eri heittotyyliä. Eli jos sä pidät vasempaa hiiren korvaa, heität, se tekee tommosen. Jos sä pidät molempia, vasempaa ja oikeaa, se tekee tommosen kaaren. Jos sä pidät pelkästään oikeata hiiren korvaa, se tekee kaikkein pienimmän throwin. Ja yleensä tuon pienimpää heittoa käytetään siihen, kun halutaan vaikka joku lähinkohde savutettua, niin plup, se voi heittää noin. Mutta tosiaan moni ei tiedä sitä, että jos pidät molempia hiirenkorvia pohjassa, niin se tekee kolme erilaista heittokaarta. Ja toi on kans semmonen asia, mitä kannattaa monen miettiä, kun CS:ää pelaa. Sitten on... No, mä en näitä smokeja kyllä ala näyttää sen kummallisemmin kenellekään, koska tää on ihan teidän asia, että haluatteko työ... Jos te haluatte niinku mennä ränkeissä, sanotaan vaikka ihan korkeammalle, niin totta kai smoket tulee sit peliin. Niitä tulee koko ajan vaan enemmän peliin, ja pelaat tajuaa käyttää niitä paljon enemmän, kun ränkeissä noustaa CS:ssä. Mutta emme nyt ala siitä erikoisesti jauhaamaan, koska noita smokeja on... Niitä on niin paljon, ja kaikilla on oma tyyli, miten ne haluaa niitä käyttää, ja miten niillä pelataan, koska aikaisemmissa CS:issä smoke oli toisaalta ihan... No, se oli hieno smoke. Siis se oli semmoinen asia, että ne blokkas näkyvyyttä, mutta koska tässä, jos sä menet sinne smokeen sisään, koetat mennä sieltä läpi ja ohi, niin se, joka siellä toisessa päässä smokea on, niin se varmasti tulee sitten tappamaan sitten ensimmäiseksi, koska täältä on vähän vaikea tulla pihalle näin. Ja sitten tässä on tämmönen pieni viive, että koska sun palautuu kokonaan näkyvyys, niin smokeen käyttö on totta kai tärkeetä, mutta niiden positioiden, että mihin sä heität ne, niin totta kai se on vielä tärkeämpi. Mut YouTube on niin täynnä niitä, että kattokaa sieltä vaan suoraan, mikä on mikä. Seuraava asia, mikä monelta unohtuu. Me itseasiassa voidaan mennä kohta täyttää ihan peliin asti. Mut toi kartta. Kartta. Se on asia, mikä on vähän kaikilta unohtunut kokonaan. Miksi se on niin tärkeä asia? Vasen yläkulma. Miksi kartta on niin tärkeä? Sanotaan, että vaikka no, mulla on nyt pommi tässä hyvin hallussa, niin mä oon yksin pommin kanssa. Pommi on bländätty. Se on vedetty kiinni tänne näin. Ja sulle on mitään hajua, missä CT voi olla. Nyt tulee esille lineblokkaus, joka on... termi, jota käytetään kaikissa multiplayer FPS-peleissä, mutta kukaan ei silti näitä tajua, mitä se oikeasti tarkoittaa. Mä en ole yksinä tässä tilanteessa, vaan sanotaan, että mulla on vaikka Petteri. Petteri ja... Kyllä, Petteri yksinä, odotan esimerkiksi sille. Niin Petteri on mun kanssa suojamassa pommia, kun me bläntättiin se just äsken. On kaksi reittiä, mistä counterterroristit voi tulla tälle pommipaikalle, niin mitäköhän myö tehdään, jos on kaksi vastaan yksi tilanne? Meitä on kaksi, vastustaja yksi. Tuolta pääsee ja tuolta pääsee. Niin olisiko parempi, että toinen kerää informaatiota täältä näin? Ei nyt ehkä välttämättä tosta positionista, koska siihenkin mennään myöhemmin, missä positionissa kannattaa kerätä infoa, mistä ei. Joku semmoinen paikka, missä ollaan turvassa, no esimerkiksi tosta, tuskin sinut saa, jos sä keräät pelkästään informaatiota, niin nopeasti vaan spottaat, että sitä, jos se tulee sieltä, sä kerrot toiselle kaverille, että hei, täällä on vihu. Sama tämä tyyppi. Sä et varmaan voi olettaa, että se saa sinut, jos sä spottaat tästä. Eli sillä joku avikka, AVB, satuu olemaan, mutta epäilen. Oletan, että sulla on kumminkin, me tietää, mikä ase sillä on, niin kerätään informaatio tästä, peräännytään pois ja vedetään vaikka ristituli, toinen menee tonne ja toinen menee tänne. Niin, siis pieniä asioita, lain blokkaaminen,
on semmoinen juttu, mitä moni unohtaa. Ne kaikki unohtaa vähän tommoset sieltä Silveristä AK-t, mitä nyt onkaan näitä ränkkiä, niin unohtuu ton tutkan käyttö aivan täysin. Ja sit sama CT-nä kun ollaan, elikkä poliiseina, niin kuvitellaan, että tässä on yksi CT. Se kattoo keskustaa, se kattoo tätä boileria. Täällä on toinen CT, joka kattoo samalla tavalla keskustaa. Okei! Meillä on A-pommi hyvin otettu kiinni. Meillä on keskellä porukka kattoos. Meillä on boileria porukka kattoos. Siitä ei varmasti kukaan tule läpi. Tai jos tulee, me saadaan informaatio. Mut hei! Täällä on vielä yksi laini, mikä ei oo blokattu. Ja mitä tapahtuu, jos täältä tulee joku sneaky motherfucker, sneaky boy? Pomppii täältä hiljasti selkää, ampuu sulta pään irti, ja sit on A-bommi saitti jälleen kerran aivan kauheasti auki. Mitä? Mitä tapahtui? Niin, nimenomaan. Lineblokkaus. Kato kartasta, kato tutkasta, kaikki mahdolliset reitit, mistä terroristit pääsee tulemaan. Onko ne kiinni? Onko ne kiinni? Onko tässä porukka kattomassa? Onko tämä auki? Onko tämä auki? Onko banaanissa, eli tuolla B puolella, ketään kattomassa? Onko B sisällä ketään kattomassa? Voiko sinne tulla? Voiko tulla sieltä B:ltä selkää A puolelle? Ja sen takia toi kartan zoomi kannattaa olla noin iso, että sä pysyt tossa pelissä mukana. Ja tota karttahan voi pyörittää käsittääkseni, jos haluaa ottaa sen lukon pois, että se ei pysy koko ajan tossa muodossa, default-muodossa, miten kartan layoutti on tehty. Mut se on tosiaan yksi tärkeä asia kanssa. Toi sijoittautuminen ja lineblokkaaminen. Ja sijoittautumista vielä sen verran, niin kuin mä sanoin tuossa äsken, että kannattaa tosiaan valita semmoset, jos oot hyvä, tai et on niin hyvä ampumaan tässä pelissä, niin kuin itse kuvittelen ja tiedän olevani erittäin huono, niin valitse semmonen paikka, missä sä voit yllättää sen vihollisen. Ja semmonen paikka, mihin se ei luultavasti ensimmäiseksi tuu kattomaan. Esimerkiksi tää on hankala paikka terroristille, kun ne tulee talo. Niin tässä on heti kolme eri mestaa, mitä sun pitäisi kattoo. Yksi voi olla tuolla, yksi voi olla tuolla, yksi voi olla täällä. Okei. Yleensä porukka olettaa, että täällä on CT. Mutta kun se tulee kattoo tänne, niin CT:llä on varmasti aikaa kuulla ja reagoida siihen, jos terroristi tänne tulee. Niin jos sä oot näinkin syvällä, itse asiassa sun ei edes tarvis olla näin syvällä, mutta jos sä oot näin syvällä, niin Tero tulee tänne, guns blazing, okei, täällä ei ollutkaan ketään, koska se yleensä aina kattoo tästä näin tämän kulman, mutta sit kun täällä on syvemmällä CT ja se ampuu sinua päähän, niin yllätys, se oli yllätys. En minä olisi arvannutkaan tuollaista. Niin just semmonen erittäin omituinen placementti itelle ja sijoittautuminen on tässä pelissä huomattavasti tärkeämpää kuin se, että sä meet esimerkki huonosta sijoittautumisesta. Tuolla on kolme terroristia. Hey guys! Ei. Sä voit ehkä maksimissaan ampua pari kutia. Jos sä saat tyypin, okei, no, sä sait sen tyypin, lähde pois. Ei sun tarvi välttämättä haastaa kaikki. Jos sä haastat, okei, no se yksi ja yksi treidi, eli sä vaihat pelaajan kanssa elämiä. Kuolet itse ja tapat itse yhden, niin se on ihan ok, ei sillä ole mitään väliä, mutta eikö olisi parempi se, että sä ammut yhden ja meet sen jälkeen pois ja olet tyytyväinen, että jes, nyt ollaan sitten edussa. 5-4. Pieniä asioita CS:ssä, jotka kannattaa pitää mielessä, ja varmasti semmosia asioita, joita moni ei välttämättä siis ole ikinä käsitellyt omassa pienessä nupissaan, kun lähtee tätä pelaamaan. Joka on vähän omituista sen puoleen, että siis tämmöset perustiedotkin auttaa huonompaakin pelaajaa todella paljon. Missä tähtäin on, missä se pidetään, jotain sneaky peeky paikkoja, missä voi olla. Täällä pimeässä runkataan, kuka ei näe sinua, kun sanotaan tässä tällä kiinnossa. Joo.
pieniä asioita. Sitten se viimeinen tässä mun solomodessa, minkä mä kerron, on se sun pelityyli. Minkälaista haluat pelata? Se on ihan sinusta kiinni. Mutta sun täytyy sitten tiedostaa se muille, että mitä sä oot tekemässä. Tai tulee se, että miksi sä menet sinne, miksi sä teet näin, miksi blablabla. Aina tulee samaa valitusta joka kerta. Onko se aggressiivinen? Haluatko sä pelata hidasta? Haluatko sä pelata taktikoivaa? Haluatko sä pelata sniperilla? Haluatko olla se, joka ottaa pelkkiä riflejä? Ampuu päitä? Vai onko sulla kenties paremmat mahdollisuudet tappaa porukkaa lähietäisyydeltä, kuten itselläni, en osaa yhtään tommosia long fightteja pitkältä matkalta. Sen takia mä haluan ottaa jotain taloa, mä haluan ottaa saittia, tai pommisaitteja yksinään. Pieniä pommisaitteja kaikille. Niin kuin Trainissa on se sisäinen halli, joka on vissiin B, vai onko se A, en muista kumpi se on, niin kumminkin se sisäinen pommimesta, niin mä haluan yleensä ottaa sen yksinään, koska mä oon niin paljon sitä pelannut, mä tiedän mistä minne voi piiloutua, mä tiedän mistä saa helpommat ensimmäiset tapot. Mut hei, mennään kokeilemaan ihan huvikseen peliä. Mennään ihan siis tekemään tätä näin. Mä myin kaikki, ostin vaan pelejä. En siis oikein välitä tämän pelin skineistä. What are you funking? Funking was that. Mennään Derordalle! Funk. Niin. Aina kun mä jätän painaa F, mä toivon, että sitten tulee flashlight, mutta sit se vaan kattelee se skiniä. Mä niin tottunut rämpyttää natussakin F:ää. Ihan vaan sen takia, että tulee flashlight, mutta tässä vaan spekkaa tota. Ah, kun tuli mukava. En mä nyt oikein puski sinne sinuna, koska... Nyt mä voin puski, koska lataa. Jälleen kerran ihan tota... Omaa pelijälyä. Ja normaali pelijälyä siitä, että jos tyyppi vetää koko lippaan siihen, jos siellä on vaan yksi, niin miksi en puskisi läpi, koska se lataa. Common sense, common sense. Siinä kuoli yksi. Täällä on varmaan... Jep, siinä lähellä on jossain yksi. Siellä oli. No, nyt se saa paremmat positiot kuin mie, joten sinne on vähän... Vähän turha mennä haastaa tota kaveria. Jonka jälkeen teen peruuttamisliikkeen. Kato koko ajan tutkaa. Okei, se on tuolla takana. Joku oma kaveri sen spottas. No, sekin oli ihan tyhmä kyllä tosta haastaa toisaalta. Siellä on kolme jätkää taustalla. No, tässä on tosiaan niin... Mä en voi painottaa sitä yhtään enempää, että... CS, joka on... Maailman yksinkertaisin... Tiimipohjainen peli. Niin, tässä on niin paljon semmosia pieniä asioita... Mitä kannattaa ekana ymmärtää, ennen kuin tätäkin alkaa pelaa. Nyt tuli kyllä savunaamaa. Nyt tuli flässinaamaa. Ja nyt tuli kuolema. Harmi, ettei näitäkään pelata niin usein. Siis, jos sä koetat mennä matchmakingissä pelaamaan esimerkiksi tätä zoota. Odotetaan toi pois, sen ei puu kokonaan pois, koska ei nyt nappaa kuunnella mitään aksentti, joka on aika venäläistä. Niin. Siis on todettu hyväksi mapeiksi joku Dust 2 ja mitä se on, Mirage. Ja tämmöset. Mut kyllähän tääkin peli tarvii uutta verta koko ajan ja visuaaliset nauhat kartat on mielettömän hienoja. Pelaako ne sit oikeesti hyvin komppipeleissä? Enpä testannut, mut luulis ainakin toimiva ihan ok. Joten mä en taju, että miksi porukka niitä ei pelaa. Ilmeisesti just sen takia, että ei
on tottunut johonkin, niin ei sitten halua vaihtaa enää sitä mentaliteettia. Vaikka olisi kuinka paska kartta. Siis onhan nää hienoja. Tosi nätisti tehtyä karttaa. Tästä taas tulee se esille, kuinka heitetään flässi valo paikkaa nimeltään kulma. Pitämällä molempia hiiren nappeja pohjassa, mutta en osannut, vaan kuolin. Jos on vaan kaksi tyyppiä, niin se on ollut ihan hoidettavissa kyllä. Näyttää siltä, että tää A-alue on niin iso, että en välttämättä halua sinne mennä. Mutta tosiaan, aikaisemmin mainitsin siitä, että itse en osaa juurikaan ampua pitkältä matkalta, niin just sen takia on parempi, että mä pelaisin semmosia kohteita, missä tommonen tappelu tapahtuu mahdollisimman lähellä. Elikkä close quarter encounters. Se on niinku mun juttu. Sunkin pitää vaan löytää se oikea tyyli, millä sä pelaat. Odotaas toi mun paras tehtäen käyttö ja odotaas koutti. No tässä on joku skini, että mä en tiedä mikä tääkin on. Mistä semmonen on tullut? Ilmeisesti jostain dropista. Mä en ole snipa, siis mä oon todella huono snipa. Mä aina haluan tulla paremmaksi siinäkin, mutta mä vaan en osaa snibudella. Tässäkin pitäisi ottaa kunnon positioni sille, että se pystyy mennä peruttamaan karku, jos sieltä oikeasti tulee joku sun naaman eteen. Tää nyt on vielä hyvä positioni, mutta sit kun menet tähän keskelle, niin sulla on kaksi eri vaihtoehtoa, mistä sä voit No niin. Tappo kaikki. Mut tossa on hyvä esimerkki siitä, kato. Tää kohta tässä näin. Jos sä näet yhden siinä, sä voit ampua, sä voit perääntyä vasemmalle, se enää sinulle sen jälkeen. Jos sä oot tässä näin, sä näet tulla vihun. Sitten jos sä perännyt tänne, siellä saattaa olla niinku sieltä tällä hetkellä onkin vihu. Jos sä hyppäät alas, tuolla on blokattava laini. Jos sä menet vasemmalle, sä palastat tämän reitin, jossa saattaa olla vihu. Joten siinä tuli esille taas sijoittautumista vähän. Ja mä oletin totta kai, en mä tiedä miksi mä oletan, jollain puplaservuilla, että porukka blindblokkaisi yhtään. Mutta siis meillähän oli, mä katsoin tuossa äsken, että täällä on tyyppiä, täällä on tyyppiä, täällä on tyyppiä. Meillä on joka puolella omia kavereita puolustamassa ja no, nyt kävi näin. Sieltä tuli selkeä tyyppi, joka koitti ja onnistukin ilmeisesti tappamaan tuolla tainnuttimella jonkun tyypin. Tyyppi tappo tyypin. Pelataas tää yksi ja no, itse asiassa voitais pelata toinenkin samantien. Saadaan pommi maahan, koska nyt tehdään ryysi. Tää on tää aggressiivista pelityyliä, mitä Amadi harrastaa liiankin usein. Ja se yleensä johtaa tähän. No oli kyllä aikamoin paikka istua AVB:lle. Eihän tota pommia kato kun vissiin yksi jätkä. Ei. Joten toisaalta ihan oikea ratkaisu. Tosta smokesta mä en tiedä oliks toi hyvä asia ollenkaan. Noin se heti itsensä naatin. Se on aika keskittyneen näköinen tää kaveri. Se on tommoset Hitler-viikset ja kaikki. Ja tottakai kaikilla on kittejä. Defuse-kittejä, jolla pystyy purkamaan pommin nopeammin. Tässä pelissä on käsittääkseni myös noissa hostage-mapeissa jonkinlainen rescue-kitti tai jotain.
Saiskohan tässä... Mä saan dropin, jee! Vähän hauskaa. Odotetaan joku semmonen... Rails? Okei. Okay. No vaikka se mappi sitten. Mä sain dropin! Olen droppauksen maailmanmestari. Se on vaan siinä, että... Mä en kyllä paljon noita availe tosiaan. Myyn marketplacessa pois ja... Ja ostan sitten pelejä mieluummin. Kyllähän mä näen sen niinku... Sen innostuksen, että miksi... Miksi joku haluaisi jonkinlaisen tietynlaisen skinin tähän peliin, mutta kun se nyt vaan on sitä. Se on vaan skini sulla. Aha. Potti on liian hyvä. En pystynyt tehdä mitään sellaiselle. Että skini on skini. Se nyt on tässä sulla. Sulla. Edessä, pelissä. Mä en koskaan tuu käsittää sitä, miksi joku ostaisi jollain 500 eurolla jonkun puukon, mutta se on ehkä vaan minä sitten. Ehkä mulla on vain parempaa tarkoitusta omille rahoille kuin jonkun skinien kattominen. Ellei joku skini sitten ole exclusive. Että sen vaan sai yhdellä ostolla tai priorilla tai jollain, niin sit se on eri asia. Sitten minä voin sen ostaa, koska olen kaikkien achievement-juttujen huora. Alright. Mennään sampuun vähän päitä. Nyt päästiin sille paikalle, millä mä halusinkin. Elikkä CT-puolelle. Koska tässä sijoittautuminen on paljon tärkeämpää kuin siis alussa. Että mistä ne tulee ja mitä ne tekee. No vähän niinku siinä niin. Vähän niinku siinä niin. Hyvä esimerkki. Oli tarkoitus alkaa räpläämään flashia, peittää tähän flashia, että mä saisin mahdollisimman russin kiinni, mutta... Se oli hyvä esimerkki siitä, miten ei peliä kannata pelata yleensä, jos sä odotat sitä mahdollista ryysiä. Se on yleinen moka, mitä itse teen. Se on yleinen moka, mitä monet muut tekee, että ne alkaa sähläämään erilaisten aseiden kanssa. Ottaa puukkua esiin, ottaa granaattia esiin kohdassa, jossa se ei välttämättä ole kaikkein turvallisinta. Se ei ole järkevää. Mutta jälleen kerran, yksi semmoinen pieni yksityiskohta, missä... Kuka tahansa voi parantaa omaa peliänsä. Ei sillä, että itse, niin kuin monen kertaan sanonut, että en tunne olevani pelissä mitenkään ihmeellisen hyvä. Enkä olekaan. Mutta tietotaitoa, jota tarvitaan kieltämättä parantaa, niin sitä tarvii jakaa muiden kanssa jatkuvasti. Tuossa taas oletin, että voisin saada kaverin hengiltä, mutta en saanut. Tuli guolema. Se ampuu päitä kovasti. 141 pingillä. Se voi tietää vain yhtä asiaa. Hän on venäläinen. Ja sit kaikki tommoset asiat, kuten säästäminen ja tämmöset, koska tämähän on kanssa myös ekonomiapeli, tietyt aseet antaa enemmän rahaa. Niin... vähän turhaa kai käymään niitä sitten läpi. Ne nyt tulee vähän niinku automaattisesti, kun sä alat pelaamaan tätä peliä, että mitä kannattaa ostaa, mihin kannattaa säästää, missä aseessa sä oot luulet olevansa kaikkein paras ja... Näin eteenpäin. Se on vähän mennyt pitkäksi se smoke. Tässä on esimerkiksi ihan ok spot. Mä luulisin näin. Jos tohon tulee joku, mä tapasin ekana.
Ellei se oot, no se varmaan kattoo kyllä tähän ensimmäiseen, että... En kyllä nähnyt tota kaveria ollenkaan tossa. En kattonut sinne päinkään. Nyt sillä on etu. Sillä on etu. Ei osu mihinkään. En osu mihinkään tässä pelissä. Tossa spottas äsken, niin jos sä haet sitä tänne juosten, niin ensinnäkin se kuulee sun askelista. Se saa ennakoida sen, oletettavasti. Ja sillä on yleinen etuasema ampua sinut ja reagoida nopeammin ennen kuin sä meet siihen. Koska sä et tiedä tuossa kulman takaa, onko se just tässä, onko se tässä, onko se täällä kulman takana jossain piilossa. Yleisiä pikku detailejä, jotka voi olla sinun henkesi arvoisia. Eikö niin? Olisikohan tässä ollut tarpeeksi CS? No ei. Kyllä mun pitää saada ainakin pari tappoa vielä, sit voidaan lopettaa. Koska tapot on tärkeitä. Vedetään tällä näin, niin P90 hoitaa kaikki. Vai miten se meni? Nappi pohjaa ja antaa meidän oman aimin ohjaa. Tosta noin päälle. Tää on semmonen paikka, mitä kukaan ei voi olettaa, että mä tuun päälle. Tonne tuskin meni kukaan, koska kukaan ei uskalla puskea sinne tässä mapissa. Avikka. Joo, siinä tuli vähän idlefrägejä. Tonne meni yksi. No, se ampui päähän. Se ampui päähän. Harmin päinkö. Jos näin, että kaveri on juoksemassa tonne noin. Tää, joka tuli takaisin vissiin. Haluaisin tosiaan olla tässä pelissä kova sniperi, mutta siinäkin tarvii löytää se oma senssi. Tässä on erikseen tosiaan... kun sortit menee oikein näppäimille, niin... Zoom, sensitivity, ratio, mause. Se on 0.9 nyt, mutta... Siihen on omia karttoja tässä pelissä. Custom mappeja, missä voi treenata. Kiitoksia siitäkin, kuka sen mainitsi. Niin siellä voi testailla, että mikä on oikea senssi sulle just. Mut yleisen ajatuksen mukaan, niin se kannattaa varmaan valita semmonen, joka on aika hidas, mut sulla on kumminkin varaa tehdä semmosia lihasmuistista talleutuvia flickshotteja, niin sanotusti. Että kun se tähtää jotain kohtaa, niin sen jälkeen yhtäkkiä refleksi ottaa kiinni ja sä näet oikealla puolella vihun ja sit se nappaa kiinni siihen ja naps, kuoli. Noni, nyt kaikki rahat tähän ja tää on viimeinen erä. Nyt tapetaan kaikki. Nyt pelataan silleen, niin kuin mä pelaisin. Oikeasti. Eli samalla tavalla kuin äsken. Otetaan paikka, missä on meidän etu. Tuskin olettaa, että tässä on ketään. Mä nyt siinä on smoke. Nyt odotetaan semmonen alue, ettei päästä selkeä, koska äsken mä olin semmoisessa alueella, missä tuolta yhdestä lainista olisi tullut vielä, olisi pystynyt tulla selkeä. Tuossa on lähellä vihu. Kuoli. Se kuoli siihen. Se kuoli siihen. Tuolla takaa on yksi vihu. Ei, se on oma. Pommi ei siihen. Ja kun meillä on kerran pommi tossa, niin meillä pitää järkeä liikkuu yhtään mihinkään, koska... Nyt odotetaan vaan paikka, mistä saatais amputtua päähän. Ja yllätetään. No, tuolla on yksi laini blokattu, mutta yksi on auki, joten... Tää on itse asiassa ihan hyvä paikka blokata molemmat. Mut ei välttämättä se paras. No nyt se blokkaa oma sen lainin tosta. No, älä sit blokkaa. Tossa oli vihu. Jaha. Kuuluks tuolta mukaan? Ammuin päähän, mutta ei riittänyt.
Tää bot machine jampuu kyllä kovasti päitä. Tässä on paljon näytettävää, jos siellä porukka istuu basessa. Idla. No, meidän pitää vieläkin pelata yksi niin kauan, kun voidetaan erä silleen, että mä oon hengissä. Mm. Rusitaan päälle siis. Sekin oli semmonen liike, mitä porukka ei välttämättä osannut. Oh, ovi on auki, joten siellä on yksi. Siellä on yksi. Mennään tosta ovesta läpi, hylätetään nää. Aaaaaah! Perse! En ois uskonut, että se tulee haastaa vielä, mutta ihan oikein. Kannatti haastaa, kun latasi. Mä oon niin monen kerran tässä pelissä nähnyt sen, että sä tuhlaat sun lippaas, okei. Sä sait siihen muutaman hitin. Ja sä vaihdat pistooliin. Mut sit on monta tilannetta, jossa sä vaihdat sen pistoolin, niin sulla olisi vaikka kuinka monta sekuntia ladata se sun pääase. Sulla ei ole mitään järkeä käyttää sitä pistoolia, jos sä pystyt sen lataamaan. Tossa nyt äsken mulla oli piilopaikka, mihin mä olisin voinut mennä, mut mä jostain kumman syystä otin tota askeleen lähemmäs sitä tyyppiä, totta kai se tuli takaisin ja tappoi minut, joten huono idea, väärä lähestymistapa ja kuolema. Ja se koiti sitten omaksi kohdaloksi. Onks mulla tarpeeksi? Oho, mulla tarpeeksi rahaa. Mennään nimittäin sieltä long... Ei, mikä tää? Mikä? Ah, joo, kyllä, ihan oikein vasta. Mennään täältä näin. Tää on ainoa laini, mistä mä olen vielä mennykkä. Ja jos sä meet jossain kulmissa, kattoisit kaikki kulmat, että missä voi olla, mutta... En mä tiedä, mitä nää kaverit teki. Ilmeisesti mä yllätin ne taas. Ilmeisesti mä yllätin, joo. Tuolla on vihu ylhäällä, joten se varmaan on... etulentiasemassa. Sen takia kannattaa venata sitä ja toivoa, että se tulee lähemmäs. Se tulikin. Se kuoli. Mulla on 11 kutia lippaas. Joten ei välttämättä kaikkien paras vaihtoehto. Kartas näkyy tuolla niitten basessa. Olisiko tääkin joku illari? Joo, sieltä tulee omia jo. Pommi kiinni! Oh my god! Okei, aalla on yksi. Onko se pommi aalla muka? Ei voi olla. Täällä on vihu. Bot machine! Oli se aalla. Mähän just tulin pois sieltä tänne plänttisen. No joo. Vihu oli liian bro. Nää osaa kyllä ampua hyvin toi potmasiini. 26-3, että ihan... Ihan osaava kaveri kyllä. Go go go! No voi ei. Se ampuu hyvin. Ei voi mitään. Taisi olla pieni valo päällä botmasinillä äsken, kun mä heitin, mutta ei onnistu. No, siitä ei se enempää. Toivottavasti joku ottaa tästä opikseen ja... Ja ei välttämättä CS:n parissa, vaan ihan yleisesti. Koska nää on semmosia vihjeitä, joita kannattaa käyttää ihan missä tahansa multiplayer FPS:ssä. Ja varmaan tärkein asia kaikista on toi oman senssin, oman hiiren se... Miten sä tunnet, mikä on sulle sopiva. Osaat sä pelata nopealla sensillä, osaat sä pysäyttää sen oikeaan kohtaan. Osaat sä pelata hitalla sensillä, onko sulla tarpeeksi hiirimatta. Kaikki tämmösiä pieniä asioita, joita kannattaa ottaa huomioon.
Ja totta kai sitten se, että tässä pelissä on niin paljon muutakin kuin se ampuminen. Niin tässä kuin Natussa, niin kuin monessa muussakin pelissä. Ei tarvitse masentua siitä, jos oikeasti ampuu vähän niin kuin toi kaveri tossa. Ampuu vähän mihin sattuu ja ei osu. Jos sä oot ihan täys kasuaalipelaaja, jos sä oot ihan superkompetitiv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 
että minkälaisia... minkälaisia asioita sä voisit tehdä sun peli, että sä voisit parantaa sitä. Olisiko se sitten asia, joka liittyy ampumiseen? Onko sulla huono senssi? Onko sulla huono tähtäin? Onko sulla huono sijoittautuminen? Mikä sulla siinä on? Onko sulla pommi hallussa? No. Nyt herätään tommonen ja... minä en tajua, mitä tässä tapahtuu. Oliko ne kaikki? No niin, kato, joku pääsee selkää tappaa, niin just näin. Ei ollut blokattu taas mitään lain ja joku pääsi selkää ja kuoli. Eiköhän siinä tuo tarpeeksi esimerkkejä. Joten, nyt voidaan lopettaa. CS-tippivideo oli siinä. Ehkä vähän veny turhankin pitkäksi, mutta... Nyt saitte sen mandatory CS-videon, mitä kaikki on pyytänyt. Joten, seuraava kertaa. Se on moro.